Heipä hei! Keskiviikko on tänään ja minulla on semmoinen työvuoro tänään kuin iltavuoro. Ja ajattelin näin, että mielellään olisin muutamalla sanasella tahtonut sinua piristää tänä päivänä. Kertoa jotakin Jumalan suuresta ihmeestä ja luomakunnasta ja mikä sen suurempi ihme on, kun me mennään peili ette ja katsotaan ihtäämme. Että no tämmönen sitä ollaan. Niin, Jumalan luoma, ainutkertainen, uniikki kappale, toista luotu ei. Joskus tuntuu, että miksi mun pitäisi jaksaa, appea on oloni mun. Tuolla Mooseksen kirjassa, siellä alussa kerrotaan kaunista maailmasta ja sen luomiskertomuksesta. Siitä ihan omin sanoin juttua sulle nyt rustaan täällä Ontojärven kauniilla hiekkarannalla. Alussa oli jo Aadam, Jumalan luoma, joka oli alati Jumala yhteydessä. Miksi hänen elämästään itse Jumala huomasi, ei ole hyvä olla noin? Olihan Jumala jano jo hoidossa. Hengellinen tarve täytetty, eikö se jo riittänyt? Mutta kuitenkin, jotakin puuttui. Aadam oli kai apea katellessaan kaikkea ympärillään olevaa. Papukaijat ja kakadut toisiaan putsaili. Aadam vain hyenäkoira paria rauhallisesti rapsutteli. Samalla hän siinä leijonaemon kylykkää vasten leppäili ja leijonakuninkaan tupsusta häntä heilutteli. Apinapari hänelle puusta banaania välipalaksi kiikutteli, mutta Aadam oli apea. Jumala katseli käsiposkelle ja pohdiskeli. Eihän tuo ole hyvä olla yksikseen. Aadamilta puuttuu jotakin. Ne taitaa olla ne ruumiin tarpeet, niin kuin on eläimilläkin. Siinä se Aadam vain joutsenparia rannalla silitteli ja auttaa appeuttaan ihmetteli ja samalla Jumalan kanssa jutusteli. Pian Jumala Aadamia hipaisi ja samassa Aadam unille vaipui ja sitten Jumala työskenteli. Ja niin siinä Aadam uinaili, kun joutsenten viereen hän rauhallisesti nukahti. Jumalan kädet hänen kylkeään hiveli, luun sieltä nätisti irrotteli. Siitä hän kaverin Aadamille muovaili, Aadamin viereen nätisti asetteli. Siinä hän heitä katseli ja hiljalleen totesi, sangen hyvä pari siitä tuli. Aadam heräsi, ympärilleen katseli. Luomiaan hiertää ja hetken aikaa ihmettä ympäri kiertää. Sormellaan hän nenänpäätä, varoen koittaa. Silloin tuo ihme silmät avaa ja luomien takaa. Kaksi kauneinta silmää, ensi kertaa, katsoa koittaa. Aadamin ne silmät tapaa ja ihastus saa heti alaa. Oi kun tuo miellyttää silmää ja siitä Aadam Jumalan puheille pinkaa. Mikä tuo on? Outo kaunis hahmo katsoi, jonka luulin, se ihme on eloton. Ja kun se katsoi, niin sydämestäni tuli hyvin levoton. Sitä tunne enää en, mikä on tämä outo uusi tunne ihmeinen. Jumala selittää tilanteen. Otin sinun kyljestä palasen. Minä tein siitä ihmisen, melkein samanlaisen sinun kaltaisen, sinulle kaverin sinun vertaisen. Nimeä se ihme niin kuin tahdot ja tuo tunne ihmeinen, mikä täyttää sun sydämen, on rakkaus niminen. Aadam siitä pinkaa pitkin rantaa, luokse ihmeen saapuu, koskettaa santaa, hypistelee sitä kuin pieni poika, hiljalleen toteaa, Eeva. Kauniisti sointuu ja kaunista muotoas kuva. Tahtoisitkos sellaista nimeä kantaa? Sellaisen nimen, kun sulle tahtoisin antaa. Eeva. Kuuluu sana ihmeestä tuosta, äänellä, joka on kuin tiukujen helinä. Ääni kauniin koko luomakunnan. Aadami tekisi mielikarkun, josta ääni tuo sydämen sekaisin saa. Ja samalla Aadam muista, hei, tää tunne on rakastaa. Eeva toistaa. Tuo ihme suuri. Mistä tulin tähän juuri? Aadam selittää.
Silmiä siristää, sormellaan kylkeän osoittaa. Jumala otti sinut tästä juuri. Pienestä luusta. En uskoisi, luuni ovat noin kauniit juuri. Kyllä, Jumalamme on suuri. Sinut, ihme. Sinut miehestä otettiin. Ihme. Sinulle Eeva nimi annettiin. Saisinko sanoa, että olet miehetär? Miehestä otettiin. Miehen rinnalle valmistettiin. Eeva vastaa kaunilla äänellään. Sopii minulle. Sinä, Aadam, olet kaunis ja sopiva juuri. Aadam seuraa ihmeen, huulien liikkeitä, ja ihastus on äärettömän suuri. Ai, se oli nimeltään rakkautta. Ja niin Aadam sai avun Jumalan luoman, sievän, kaikin puolin sopivan, silmiä ja syliä hivelevän ja sydäntä miellyttävän kuningattaren kuningaskuntaansa. Näin Jumala täytti sielun, hengen ja ruumiin tarpeet, oli tasapainoitettu elämässä ensimmäisen ihmisen. Sinisiä silmiäsi salakatsoin niin kuin usein ennenkin. Ne kerran saivat pienen pääni sekaisin. Punaisilla kengilläsi sinä astuit elämäni eteiseen. Eikä mikään enää jäänyt ennalleen. Sinä löysit avaimen, tulit läpi lukkojen. Valo syttyi sydämeni huoneeseen. Sinä löysit avaimen, sisään hiivit hymyillen, ja minä tiesin pakomatkan päättyneen. Sinua kun katselen,
Ja Pouttu Oy:n toimitusjohtajalla ollaan, mistä on ihminen ilmestynyt. Jumala teki meidät kaltaisekseen, elämään ja nauttimaan ja rakastamaan toinen toistamme ja kulkemaan toistamme rinnalla. Ja seurakuntakin on sitä varten, että se voisi olla semmoinen paikka, missä meille jokaiselle olisi oma suuri tila olla Jumala yhteydessä toinen toistemme kanssa yhteydessä. Ja tosiaan mulla on iltavuoro tänään, niin ajattelin pienen live-videon sulle piristyksiksi pistää, että hengissä ollaan, mutta vapikselta Lea voipi avustuksella laittaa ehkä jotakin, en tiedä. Mutta siunasta sun päivääsi.